Moro! Mä oon Tere täältä alati pahenevan koronakurimuksen keskeltä on pakko ottaa jälleen kerran kantaa siihen johtajuuden puutteeseen, mikä leimaa tämän hallituksen ja tämän hallituksen ministereiden toimintaa lähes joka päivä. Nimittäin tämän viikon keskiviikkona sosiaali- ja terveysministeriön kansliapäällikkö Kirsi Varhila ilmoitti julkisuuteen, että STM tulee esittämään hallitukselle koulujen kiinni laittamista eli siirtymistä etäkouluun ja, ja tästä koko jutusta, tässä on niin monta nyanssia, että toivottavasti mä muistan sanoa kaiken, mutta aivan ensimmäinen on se, että heti samaan aikaan käytännössä opetusministeri Lee Anderson oli antamassa MTV-uutisille haastattelua, jossa hän sanoi, että ei tietenkään tulla siirtyä mihinkään etäopetukseen tai jos tullaankin, niin se on sitten ainakin niin viimeisin keino. Tämän, tämän koronaepidemian hoitamisessa. Ja tämä mun mielestä kertoo tämä ristiriitainen viestintä siitä, että, että virkamiehistö ja hallitus ja, ja hallitus sisäisesti ei, ei kommunikoi keskenään. Tieto ei mene virkamieheltä hallitukselle, eikä se leviä hallituksen sisällä sillä tavalla kuin pitäisi. Ja, ja näin päädytään tilanteeseen, jossa yksi ministeri saattaa antaa aivan yhtä tietoa, yksi virkamies saattaa antaa aivan toista tietoa. Ja sitten kun homma leviää käsiin, niin sitten kaikilla ministerillä onkin yhtäkkiä jonkinlainen mielipide, joka jaetaan sosiaalisen median kautta sen sijaan, että tämä asia käytäisiin hallituksen kesken läpi ja sitten, että olisi jonkinlainen yhteinen linja siitä, miten tätä hommaa hoidetaan. Onhan tämä aivan täysin järjetöntä, että et, et hallitus on siirtynyt lähes täysin tuonne Twitteriin käymään näitä omia, omia tota välien selvittelyitä. Sen sijaan, että kuunneltaisiin, että et kokoustettaisiin virkamiehistön kanssa ja keskenään ja tehtäisiin päätöksiä. Ja sitten tultaisiin yhteisen linjan kanssa julkisuuteen, että nyt tehdään näin, näistä ja näistä syistä. No ok. Yksi asia on sitten se, että, että Varhila ilmoitti, että no ehkä tätä asiaa käsitellään sitten loppujen sen jälkeen perjantaina tai ehkä sitten 10. päivän maanantaina, kun lasten pitäisi jo palata opiskelemaan ja, koulun tuota kevätlukukauden pitäisi alkaa. Ja onhan tämä nyt aivan täysin myöhässä, että jos me ajatellaan jo muutenkin, että kuinka kuormittuneita oppilaat ja, opetushenkilöstö on, niin nyt he on sitten loppiaislomalla ja kukaan ei tiedä, että mennäänkö maanantaina koululle vai ollaanko etäkoulussa. Eihän tämmöisillä aikataululla hyvän tähän voi näin isoja asioita ratkaista. No toinen asia, on no ok, nyt on tullut jonkinlainen tieto, että no ehkä sitten perjantaina. No ehkä perjantaina, mutta silti siitä on kaksi päivää aikaa tai kolme päivää aikaa sitten maanantaihin, jolloin pitäisi olla jo koulussa, että, et niin opettajien pitäisi vissi sitten viikonlopun aikana järjestää nämä asiat semmoisen kuntoon, että voidaan jatkaa etäopetuksessa. Mulla on jo ihan täysin mysteeri, että tässä on kaksi vuotta harjoiteltu, niin miksi tätä hommaa ei ole saatu siihen hybridimalliin jo ajettua niin, että he, jotka pärjää etäkoulussa, niin he saisivat sitä etäopetusta ja, ja silloin ryhmäkoot Voisi olla isommat ja he, jotka vaatii ja tarvitsevat sitä lähiopetusta, niin he voisivat sitten olla siellä lähiopetuksessa. Miksi tämän täytyy olla tämmöinen kollektivistinen päätös, että joko kaikki tai ei mitään? Se ei mulle niin me ymmärrykseen. No toinen asia on sitten se, että jos keskiviikkona on STM jo tiennyt, että tämmöistä aiotaan esittää, niin miksi tätä asiaa ei ole käsitelty keskiviikkona? Miksi tätä asiaa käsitellään vasta esimerkiksi perjantaina? Miksi ei käsitellä vaikka torstaina? Fine. On loppiaslomat, mutta jumalauta, te otta ministereitä, te otta hallitus. Teidän homman päättää tämmöisistä asiasta ja hoitaa niin, että tämä maa pystyy toimimaan ja, toimimaan ja maan kansalaiset pystyy toimimaan jotenkin järkevästi. Eikä niin, että, että sitten lomaat niin lomat ajaa jotenkin tämmöisten isojen päätösten eelle. Varsinkin, kun kaikki ministerit on niin helvetin huolissaan lapsista ja nuorista ja siitä saako kaikki opetusta ja muuta. Niin jos te niin huolissaan, niin tehkää niitä vitun päätöksiä. elkäkä lomailko ja, ja selitelkö ja piiloutuko aina jonkun virkamiehen selän taakse. No sitten yksi asia on se, että, miksi, että jos tätä asiaa käsitellään perjantaina, niin miksi tätä asiaa ei ole käsitelty jo vaikka ennen joulua, koska kaikki data näyttää on näyttänyt jo ennen joulua, että nämä tautitapausten määrä lähtee eksponentiaalisen kasvuun ja koko ajan kiihtyy. Ja, ja tuota, ei ole mitään epäselvää ollut siitä, että me ollaan niin koko, joka päivä käytännössä uusia ennätyksiä tavoiteltu tässä koronatapausten määrässä. Niin olisiko voinut vaikka ennen joulua tai vaikka välipäivinä käydä tämän asian läpi niin, että, että tuota opetushenkilöstöllä ja, ja vanhemmilla ja oppilailla olisi ollut ä, mukavasti semmoinen viikko-kaksi aikaa valmistautua tähän asiaan jotenkin. Mua ihmetyttää, että, että näin ilmiselvän ä, tilastodatan edessä niin on, on vitkuteltu siihen asti, että on melkein, melkein käytännössä myöhästä. Ja sitten jatkuu jälleen tämä kummallinen vastuunpakoilu, niin kuin Katalena on kysyi Twitterissä opetusministeri Lee Andersonilta tätä asiaa. Niin no ok, tässä on kaiken näköisiä tuota, jappasuja siitä, että miten etäopetus on mahdollista ilman valtakunnallista linjasta ja lainsäädäntö on rakennettu niin, että etäopetuksen on mahdollista siirtää paikallisesti, jos tautitilanne sitä vaatii. Mutta sitten heti seuraavana stm varhilla sanoi, että ykkös- ja kolmosluokkia ja esikoulua ja erityisoppilaita ei esitetä etäopetuksen, koska nimenomaan Lee Andersonin ja Jussi Saramon säätämä laki estää sen vaan on pakko viedä ne mukulat. On pakko laki velvoittaa järjestämään sen lähiopetuksen näille ykkös-kolmosluokille, esikoululle ja, ja tuota, erityisoppilaille. Niin jos, nyt se, jos, tämä tauti nyt leviää siellä kouluissa, niin sehän menee suoraan niiden oppilaiden mukana kotiin. Se on ihan sama, että onko 4-6 luokat tai yläasteet tai lukiot kotona, kun ne tulee niiden pikkuveliä ja pikkusiskojen mukana se tauti sinne kotiin joka tapauksessa. Niin Tämä on ihmetyttää, että aivan niin kuin olisi kaikki maalaisjärki kadonnut. Aivan niin kuin mitään tilastodataa, tai millään tilastodatalla ei olisi enää mitään merkitystä, vaan tehdään enemmän tämmöistä niin politiikkaa, varsinkin nyt kun aluevaalit on tulossa, niin ollaan niin helvetin huolissaan kaikista pienistä pirpanoista ja muista, mutta sitten nämä toimenpiteet näyttäytyy, niin kuin in, no ok, mä insinööri, en, en epidemiologia-asiantuntija, mutta nämä näyttäytyy mun mielestä aivan täysin järjettömän. Ja sitten tietenkin se... Se iki ihana, tämän hallituksen ministereiden ultimate cop-out, jonka mukaan he, he aina lisäävät tämmöisen henkilökohtaisen flairin, aivan niin kuin he olisivat jotenkin ulkopuolisia sen suhteen, minkälaisia päätöksiä hallitus tekee, tai, tai, jopa, jopa vastuuministeri saattaa kertoa, että mä henkilökohtaisesti on tätä mieltä, mutta en mä pysty tähän mitenkään vaikuttamaan, tai ainakin antaa tämmöisen, tämmöisen tuota, kuvan näillä omilla lausunnoilla. No tähän tuli sitten tämä, että ei voi olla niin, että aikuinen voi mennä päiväksi baariin, mutta lukiolainen ei saa mennä kouluun. No mä ymmärrän tämän logiikan tietyllä tavalla, mutta nämä ei ole kaksi niin aivan täysin toisissa verrattavissa olevaa asiaa. Ensinnäkin meidän täytyisi tietää, että leviääkö se, se, onko se korona jotenkin tilastollisesti levinnyt paljon siellä päiväkaljoilla vai ei. Ja jos ei ole, niin silloin sillä ei ole mitään merkitystä. Taas meidän pitäisi tietää myös, että leviääkö se siellä lukiossa, tai yläkoulussa tai alakoulussa. Jos leviää, niin sitten on varmasti syytä jonkinlaiseen rajoitustoimiin. Jos ei leviä, niin silloin ei varmasti olekaan. Mutta minkään niin STM tai tämän hallituksen näistä koronarajoituksista, niin on helvetin vaikea saada minkäänlaista taustadataa. Ei kansalaisyhteiskunta pysty ollenkaan arvioimaan, että onko nämä oikein suuntaisia tai oikein mittaisia tai oikein mitotettuja nämä nämä koronarajoitukset, kun meillä ei mitään dataa siitä, että, että mihin nämä hallituksen päätökset ja esitykset perustuvat. Ja mä jälleen kerran toistan, että mun mielestä tämä näyttää siltä, että tämä on niin läpeensä vain politisoitunut tämä asia, että tällä ei ole enää mitään tekemistä oppilaiden hyvinvoinnin tai terveysturvallisuuden tai minkään muunkaan kannalta, vaan vain ja ainoastaan sen, äh, sen kannalta, että, että, miltä Lee Anderssonit ja pääministerin pääministeri Marinit ja Annika Saarikot ja kaikki muut ministerit näyttää, varsinkin näin aluevaalien alla. Millään muulla ei näytä oleva enää minkäänlaista merkitystä ää, tässä asiassa. No ok, mä oon, äh, mä oon yrittänyt kans kysellä, että no, et meillä, on, meillä on siis kuntosaleja on kiinni ja ravintoloiden aukioloja rajoitetaan ja niin edespäin ja niin edespäin. Niin miten veikkauksen pelaamot, kasinot, peliautomaatit, myymälät ja niin edespäin. Nyt jos siirretään koululaiset etäkouluun, niin tapahtuuko näille valtion monopoleille yhtään mitään vai eikö tapa? Ikävä kyllä luulen, että nämä taas jälleen kerran jotenkin maagisesti unohtuu näistä rajoituksista, tai jos ei unohukkaan, niin sitten ainakin veronmaksaja pääsee maksaa edusaajien niin sanotusti menettämiä rahoja. Sen verran täytyy muuten sanoa vielä, vielä tähän tuota ryypiskelyyn, että, että kun tällä hetkellä baareja ja ravintoloita ja, ja erilaisia anniskeluliikkeitä, niin ää, niitä kohdellaan samalla tavalla, niin se, että... Et, että kun laitetaan baarit kiinni, niin samalla menee myös ravintolat kiinni. Ja mun mielestä siinä on aika merkittävä ero, että käykö esimerkiksi päiväkaljella tai vetääkö ihan koko ajan soppaa sillä baarissa vai käykö esimerkiksi lounaalla tai käykö illallisella tai niin edespäin, niin edespäin. No ok, tämä hallitus ei ole näitäkään nuansseja äh, ottanut huomioon. Äh, alkoholin etämyynti ei ole tullut edelleenkään minkäänlaisia äh, helpotuksia kaikista kaunista lupauksista huolimatta ja niin edespäin, niin edespäin. Ja mä oon. Mä oon yrittänyt esittää semmoisia keinoja, että me tarvitaan ne mittarit, että ihmiset tietää, että et jos jossain leviää ää, tuota, tauti nopeampaa kuin jossain toisaalla, ja jos tehohoitopaikat ei enää riittää ja niin päin pois, niin meillä pitäisi olla selkeät taulukot, mistä voitaisiin, kansalaiset voiskevat tarkistamassa, että no ok, nyt on tämmöisiä rajoituksia tulossa, koska tilanne menee tähän suuntaan. Ja taas päinvastoin sitten, kun tautitilanne helpottuu, niin ihmiset suunnilleen tietävät, että no ok, nyt näitä aletaan purkamaan. Mutta mut kaikki on jatkuvasti täysin reaktiivista ja hallitus tuntuu olevan täysin, täysin semmoisen niin somepaineen ja semmoisen julkisen paineen armoilla. Että heillä ei niin näytä olevan mitään omaa mielipidettä tähän asiaan, vaan, vaan aina, aina piiloudutaan silloin, kun Silloin kun tulee jotakin luntatupaa, niin piiloututaan STM tai Avin tai muiden virkamiehistön taakse, mutta sitten kun saa jakaa mannaa, niin sitten se on niin meistä. että me, me tehtiin näin ja me tehtiin. Me on hoidettu hienosti. No ihan sama. Okay. Mä oon esittänyt siis, että, että jäljityksestä luovuttaisiin, koska se pelihän siis hävittiin. Jos meillä on 20 000 tautitapausta päivässä, niin se on ihan sama, tuleeko puolustusvoimilta virka-apua tai mitä tahansa. Et, ei, ole, ei, se ei vaan enää tule toimiin. Nyt täytyy laittaa fokus rokottamiseen. Ja sitten tämmöisiä vähän radikaalimpia keinoja, että saisi rokotteet ottaa vaikka asiakkaalta verotonta tippiä, niin, niin saataisiin helpommin porukkaa töihin ja, ja mahdollisesti sitten he, joilla on maksukykyä ja haluaa, niin he myös pystyisivät käymään nopeammin ää, seuraavissa rokotuksissa ja jälleen kerran tätä pandemiaa saataisiin pikkusen torjuttua, mutta tämmöisiä mun mielestä pikkusen radikaalimpia keinoja pitäisi nyt keksiä, kun se jat, ja, niin kuin loputon jumppaaminen sen suhteen, että no mo, milloin paarit menee kiinni ja milloin ei saa enää juo kalia ja milloin ei saa enää syöä, syödä tuota burgeria ja, ja tuota, moneksikko viikoksi koululaiset laitetaan etäakouluja ja niin edespäin. Meillä on monta hyvää keinoa hoitaa nämä hybridimallit kouluissa ja, ja tuota, ää, leviämiseen dataan perustuva ää, rajoitusmekanismi ja näin edespäin. Tämmöisiä pitäisi käyttää, mutta niin kuin sanottua, ei ole johtajuutta. Esimerkiksi pääministeri Sanna Marin, onko näkynyt missään? Tilanne on aivan, aivan niin katastrofaalinen ja pääministeriä, ja no viimeksi näkyy jossain Eeva -lehessä. Taas on nämä nämä piirakkareseptit ja laukut ja, ja kaikki omaan imagon kiillottaminen on tärkeää, mutta tämmöisiin painaviin asioihin niin ei meinaa saada millään kommenttia mistä. No, ihan sama. En, en mä tiedä, mitä tässä muuta sanoisi, mutta toivoisin vaan, että tämä otettaisiin pikkusen vakavammin ja, ja keksitte jotakin muitakin keinoja kuin tämä loputon vatkaaminen näiden koulujen ja kuntosalien ja ravintoloiden aukioloaikojen kanssa. No enihuu, täältä tämä rantti tähän, me palataan ensi kerralla asiaan. Se on moro.